some on pullollaan kaikki ihan sikamakeita tanssivideoita, jotka levii ympäri maailmaa. Tänään me koitetaan luoda meidän omanlaiset, joten eiköhän mennä. Mitä mieltä sä oot tän hetken niin kun tanssitrendeistä? Mikä on joku semmonen liike, vaikka mikä on pinnalla? Mä oon ehkä sen ikäinen, että mä en ehkä somessa tietyillä alustoilla oo silleen, että mä en osaa sanoa, että esimerkiksi sieltä kuitenkin tulee valtaosa trendeistä, että mitä ne oikeastaan on. Mä luulen, että itse asiassa tanssijat ja te osaatte jopa vastata tohon paremmin. Mä tiedän vaan niinku muutamia yksittäisiä liikkeitä. Näytä! Näytä! Siis mäkin tiedän vaan yhden liikkeen. Ei, mutta toi... tollanen. Se mitä mä muistan mun lapsuudessa, mutta on joku flossi, tiedätkö tämmönen. Tiedättekö te sen trendin, missä laitetaan puhelin jonnekin, sit yli juostaan silleen 5 kilsaa ja sit ollaan silleen tii tii tii. Toisaalta sit somessa on se mahdollisuus, että jos miettii esimerkiksi tanssimista, että ei joka paikkakunnalla ole vaikka jotain tanssiyhteisöä, jotain tanssikoulua tai jotain muuta, niin se on tosi kiva, että kaikilla on tavallaan mahdollisuus, jos pääset nettiin, niin sä pääset näkemään jotain tanssimista ja sä pääset ikään kuin sitä kautta ainakin opettelemaan jotakin uusia liikkeitä. Sit kun jotain tanssiliikkeitä kuvataan, niin sit siinä on se, että sä kuvat sille kameralle, niin miten se vaikuttaa siihen fiilikseen tai ilmaisuun ja tunnelmaan? Siinä on sitä samaa adrenaliinia, mikä yleisölle esittäis tulee. Niin kun tekee kameralla, niin mitä nyt kattoo näitä tanssivideoita, niin jengi tekee tosi pienesti yleensä liikkeet. Niin sit helposti yleensä, kun jengi kuvaa, niin se niinku leikkaa tästä kohtaa ylöspäin. Se on kuitenkin aika rajattu se alue, missä sä pystyt tanssiin, että se liikkuminen näkyy. Ja sitten kun sä kuvaat sitä videoa puhelimella, niin sulle sitä painetta, että se on sitten ykkösellä oikein, kun sä voit ottaa sen monta kertaa uudestaan, kun sitten kun sä menet lavalle, niin se niinku pitää saada periaatteessa oikein heti. Sitten mä otan niinku 20 ottaa. Siis menee jo hermoa. Mun mielestä video on vaan mielenkiintoinen, jos siinä on myös hyvä musa. Ja mä en jaksa katsoa mitään tanssia, jos siinä ei ole musiikkia välttämättä. No nyt me ollaan juteltu näistä tanssivideoista ja somevideoista, niin nyt me päästään tekemään sellaisia. Let's go! Lähdetään tekemään. No niin, mikä suunnitelma meidän tiimillä on? Valitaan 5. Tää on niin hidas, että tylsä valokki menee. Happy birthday. Tollanen synttärilaulu. Ei tätä. Mä tykkään tästä! Siis mä en tiedä, miksi mä tykkään tästä. Mä otan tanssimaan valssia silleen. Onko vähän... Joo, seuraava, selvä. Nää kuulostaa siltä, että me oltais keskiaikaisessa ravintolassa. Tääkin on vähän tämmönen humppa, mutta kyllä. Tää ei ollu ees paha, tää ois aika semmonen niinku koominen. Se ois. Jotain tällaista valittiin. Just näin, valittiin. Saa nähdä mitä tulee. Jep. Otetaan tää. Tää on punkkia, tää on legitti ihan hyvä. Toi on nyt ykkösellä. Joo, tää on hyvä. Tehdään. Mistä me oikein lähdetään liikkeelle? Mua aina auttaa edes niinku laittaa biisin soimaan, tiedäkö, ja sit se biisin mukana vaikka improi jotain. Niin. Aini mun piti mennä tuohon. Mä mokasin, mutta... Moikka. Miten teillä menee? Me ollaan vasta alussa, mutta... Näytti ainakin, mitä mä äsken näin, mitä te teitte. Että näytti tosi hyvältä. Miten te olette ajatellut, että muuten kuvaatte tätä? Vähän kauempaa. Niin kyllä kaikki mahtuu siihen sitten. Se voi olla semmoista dynaamista, jos alkaa tyli alhaalta ja... Joo. Ei mitään. Jatkakaa hommia. Menikö vähän sekaisin? No mulla meni tosi sekaisin. No niin, miten me aloitetaan? En mä tiedä, mun aivos löi ihan tyhjää. Vikku, se, ja, a. Vikka, kone, vikku, se, ka, ja, a. Wow! Tästä tulee bangeri. Myönnä! Toi oli tosi hienoa. Te olette niinku bongannut sen tavallaan, että mitä siellä on, ja sitten tavallaan käytätte sitä jo valmiiksi tolleen aika mielenkiintoisesti tavallaan. Vaikuttaa tosi hyvältä. Meniks hyvin? Ei. Uus otto. Siis tässä tulee kuuma. Tää näin maista sekoilua, mutta tää on silleen niin hauskaa. Täällä on meidän kolmas tiimi. Mennään katsoa, miten ne pärjää. Hei, ihan huippu!
mitkä on teidän fiilikset? Tosi hyvät fiilikset. Tästä tulee. Mulla tulee heti semmonen joku vähän pieni semmonen musikaali fiilis. Just se, että tiedättekö te niinku hassuttelette. Joo. Mutta sit kun hassuttelee täysiä, niin se liike muuttuu tosi hienoksi. Et se ei niinku tavallaan oo mitenkään niinku nolo. No niin hei, katsotaas nyt mitä ootte saanut aikaiseksi. Täältä tulee. Tämä on oikeasti aika hyvä. Tämä on mahtava. Ihan mahtavaa. En olisi ikinä itse keksinyt tuommoista. Oikeasti hyvä. Oli hyvä, kyllä. Mä tykkäsin tosi paljon siitä, kun nostettiin ja kopsautettiin jalat. Niin. Se näytti ihan siltä, että olisi hypännyt, koska se siis oli tosi smooth se kuvakulma. Ja noi valot on hyvät. Siinä ei ole liikaa mitään. Se musiikki vaan niin täällä kyllä tähän tanssiin. Erittäin. No hei, katsotaan seuraava video. Tämä alku on niin hyvä. Kädet meni jotenkin tälleen tai jotenkin päin, niin se oli semmoinen säpäkkä. Se oli niinku todella hieno semmoinen paketti niinku tanssi, en mä tiedä. Sitten oli niin niinku säädettävää, se oli rentouttavaa katsoa. Tiedättekö te mikä tää idea on? Bring the dab back. Tää oli niinku dab, se oli tekstä dab, tuokaa takaisin. Mä en edes tajunnut tota, että mikä yhteys tuolla liikkeellä on, mutta hei, tää oli just tää, tiettekö, liikkeet tulee uudestaan, kun ne vaan tuodaan, mutta oli hyvä versio. Teidän ilmeet oli niinku parhaita arun siinä edessä ja sit toi ilme koko ajan. No sitten hei, katsotaan vielä täältä viimeinen video. Oli ihan sairaan hieno. Mä tykkäsin tosi paljon tosta ympyrästä, mikä oltiin muodostettu. Tosi kun ne valot tuli. Just tällaisilla kaikilla valoilla, niin näihin saa ihan eri niinku tunnelmaa. Ja sit jotenkin tää just tää ympyrä ja muu. Niinku ihan huippuhienoja videoita. Hei muuta kuin kuulkaa julkaisuun vaan. Toivottavasti tää innosti sua tekemään matalalla kynnyksellä itekin kotona tanssivideoita. Kiitos kun olit mukana. Käykää katsoa kaikki muukin videot nyt. Moi moi! Ku ja se. Ku ja se. Ko.